Jaapa se joo. Sitten on tuota mikrovounissa on virtasta. Kuskissa ei vieläkään. No ei kyllä tässä pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa alkaa olla jo. Niinkö tässä päivässä. Källivareista on selviytty takaisin. Tai takaisin tähän välille. Ja joo. Pieniä tukkejahan tässä oli vähän niinku meininkinä laittaa kyyttä. Pieniä tukkeja. Tuleekaan näistä asti kuorma. Perkele, kun on pahimmalla se hiekkalaani siellä. Kääntysköhän tuo sinne, jos joutuu. Kahdella ja puolella nipulla meni. No. Noin. Tämä on vissiin vanha. Vanha tuo Källivaaran tienpohja, tämäkö tässä on asfaltti. Tuossa se kulkee saamme 200 metrin päässä. Nykyinen E10. En tiedä, onko tämä tie ollut E10 vai onko tämä ollut joku erempi numero. En tiedä. Kun on laitettu pätkät kaikki samaan päätyneen pitkiin kanssa. Onnistu mitenkin. Vieläkäystä oli muuten tulla eessäpäin tuota näitä tukkeja, jos tämä pahimmolle jäävi vaijaksi. Nämä on aika kevääksi menneet, kun nämä tukit, kun nämä on aurinko kuivattanut. Minä olen tullut janoon näissä näkyy. Tuolla ainakin nuo autoon mitä laitan. Kevyeksi mennyt, kun ne tuossa auringonpahteessa on. Vähän mukavampia lastata kuin koivut. Näitä ei tarvitse tuota yksitellen asetella ja käännellä. No. Meidän auto käynyt aamu yöllä hakemassakin tuota pikkutukkia. Pikkutukkia, minä nämä vien tuohon sahalle ja minä otan siitä, jos siinä on vai siinä. Sahalta on kuin 5 kilometriä ja sitten siirtyminen, niin siinä pitäisi olla asfaltti. No just se kamikatsen paikka, missä ne tuota. Kaikki ajoneuvot niin menee täyttä laukkaa ohi.
Siihen pitäisi mennä tuota sitten havuloisia ottamaan, vaan se pääsee kuorman jääpikin päälle sitten, kun loppuu kaikki mahdolliset tunnit loppuu. Siitä Savotasta se leviää kotti. Tulee semmonen näppärä. Mitä äästä tulee? Kuorma päällä silloin. Tästä tulee 140-300 ja siitähän on 100 mitä sitä tulee sieltä kotiin matkaa sieltä. Tässä tulee joku 450 kilometriä tulee kuorman päälle, jos siinä vielä on tuota havuja siinä asfaltin varressa. Perkele tuli tuommoinen. 450 kilometriä tulee kuorman päälle, niin eikö se ala olla ihan sama? OK lenkki. No menee nyt poikki. Oli niin hyvä kouralli, ettenkin hän alakattu enää löysäämästä. Ei se törsätä tulla ulkopuolelle. No. Se on tuo justiinsa, kun ne on nuo pätkät hakattu sermiä vasten, niin ne sitten keikkuu kyydissä. Niinkö oli perkele, että nämä ei yhteen nippuun mennytkään. Ei sovikkaan tuohon yhteen nippuun. Pitääkö sä panna latoa autohittää, että jos kahden saa sitten kahdella nipulla käännettyä sillä, niin sitten taas lemppaa autosta vähän vähemmäksi. Mennään kyllä kesäkelissä hittuuta. Etunippu on vaijana, vaan se on sitten... Että kun se ei käänny siellä. Vaan hankala kääntää sitten, kun keula on kevyyttä. Miten nämä pitää laittaa? Jos vähänkään asettuvat. Milläkään tuo mennään niin kuin sajehommille ruveta? Ei kun kirkas taivas se tuolla oli. Miten minä katson tuolla, kun minä autoa tein, että se oli niin tumma pilvi. Oliko se sitten tuolla, että se meni ohi? Ohi se peli. Oh, kauhean mikä tyvi. Tyvileristi, tuo pitää saa kyllä taakse. No. No, kuin mahto siellä on maa ilmaa tulla. Korallevien välissä. Maapallon palasi. Eihän tähän saa laittaa ihan niin oikeasti kyytti. Painon puolesta. Joo, kyllähän nämä meni kaikki. Pitää auton nostaa sitten.
loput jahka minä tähän saan täyvet painot ensinnäkin. Se kailan nivulla. Helevampi linkuttaa, kun se on keskellä tuo. Tai siis pystyyhän se kääntämään, vaikka se olisi vaijaa etunippu tuossa, vaan se on justiinsa se, että kun vaijaa etunippu ja kärryn perse painaa, niin onko se vähän noloa linkuttaessa siinä, jos se sattuu, että se haluaa kaatuakin. Se ei ole mikään tasainen se kenttä siinä. Pukkat linkkuu siihen, niin kaato rojahtaa kärry, niin kuin ennen aikaa on noilla kolmiakselisillä kärryillä. Eikä ne ole huoltoasemaan pihaan, kun ne on niin pihan nurkkaa ajaneet ja joutuneet vähän linkkuun pukkaamaan parkkiautoon. Niin. Eikä ne ole kaatunut niitä kärryjä. Nauvatustana. Auton päälle. Pitää sitä siirryttää kärryyn nämä muutama kourallinen. Ne on tuota. Menee muuten niin älyttömän painoa. No. Siitä, melko korkea nippu siihen tulukko. Tulukko. Kokkeeseen tietysti niin menneekö se. Kokkeeseen tietenkin menneekö. Siitä pannaan on viimeiset tuohon auttoon. Jaa, eikö sehän vielä oli... Oli peru, kun ei hoksinut kahtoa tuossa kuin puhelimessa. Oliko niitä tuolla vielä aikaisemmin? Nyt lähti joku muovipussikin matkassa. Se vähän ei haittaa, koska... ei ole massatehtaalle menossa. Kätinkin se on nostettava kuitenkin yli noin. Oliko siinä mukaan tuossa niitä puita vielä tuossa aikana? Ihan niin kuin näyttäisi, että siinä on. No, nostetaan kuitenkin kettingit yli, kun ne on kuitenkin laitettava tuohon. Oli tai ei ole. Silviisi. Oi. Kamerasta ei kyllä mitään tietoa, mihin se nähti. Onko se edes päälläkin?
onpahan yritetty ainakin. On sillä vielä tuolla koivuja ainakin näkyy. Kiristäjiä emme laita vielä päälle, kun he kuitenkin. Näin tuossa kun oli aikaa, niin siirsi eteenpäin sitä 15 senttiä tuota loppua. Havuloisiahan täällä on. Oliko se pari kuormaa mahtaa tuolla perällä olla ja tuossa on kuorma reilu. On siinä ainakin kolme kuormaa tähän asti. Nämä teli alas. Oliko se, että tässä oli koivuja? Perkele, niin tähän oli tuossa. Toisella puolen tietä niitä pikkutukkia kanssa. Voi jummi jammi. Jummi jammi. Mihin minä tuon kärjät? Tuo mä pystyn tuon kehto toristeeksi jättää, kun se on myötäisellä tuossa. Olikohan siinä tuossa P-paikka tuossa risteyksessä? Perkelee, mulla oli tarkoitus jättää. Voi. Kun se on autolla perkele otettava siitä ne puut. Autolla otettava. No ei se pitää alkaa nostelemaan tuu vähemmäksi tuu. Kärryhyn niitä, ei niitä vaan näitä. Pannaan kaiken varalta jo pelit ja vehkeet tuota iskuun. Minäpä käyn kahtomassa tuossa, oliko siinä ruksipaikka tuossa. Onhan siellä tuolla P-paikka tuolla toisella puolella.
Eli en minä pannu jousiakaan alas onneksi. Panna mä nuo kettingit kuitenkin sillä, että ne ei heilu. Ei herätä tuota, niin saa käydä kahtumassa tuosta. Saa käydä kahtomassa tuota. Tuon. Jalkapeli sitten, paljonko siinä on niitä puita. Puhelini pliipatta. Saapipa se. Saakaa se pliipatta, kun ensi kerran kosketa meikäläistä. Oi, ei löytyy tältä heti joku. Liti-lati hyökkäsi. Etelä-helsinkiläinen näki ole. Tuolla on peepakka pari sammetrin päässä. Siinä on tuossa on puita tuossa. Tuossa. No siinä kyllä tuossa on aika iso risteys tuossa. Mahtaa olla helpoa homma, kun... Paljonko tässä on pikkutukkia? Oo kauhea minkälainen paikka. Ei siinä ole ihan nippua. Onko täälläkin vielä meidän puita? Se on tuossa iso risteys tuossa. Ja semmonen plaana, sorakenttä siinä risteyksessä. Suomi ympäri siinä. Nämä ei ole meidän puita, kun tässä on punaiset leimat. Täällä on kato tämmönen. Täällä on tämmönen. No. Perkele, sä ei oo toosinpäin. Jos minä olisin sittenkin tähän jättänyt kärren. Tähän jättänyt kärren. Miksi minä teen näin pöljästi? Siksi kun minä oon. Siksi kun minä oon vähän pöljävissä. Onneksi täällä on rauhallista, niin ei oo tuota liikennettä. Se on parempi jättää tähän plaanalle, kun minä olisin tuohon puitten viereen vetänyt tuohon. Asfaltille vaan ei se oo. Aina on parempi, kun saa pitämällä kentällä touhuta. Paljonkohan siinä on? No siinä on mitä on. Siinä on mitä on. Semmonen. Minä vaan huitasen tuonne kärryn puut.
No niin, nytpä se on tuota laiteltu. Oi helvetti, niin mä olin paino. Jospa se sujuu tuosta risteyksestä pois, tämä on aika tiukanlainen tuossa tuu. Tuonne sahalle päin. Tuo mistä minä tulin, niin se sinne pääsee, sinne havukuormalla on kääntynyt, niin se sinne kääntyy hyvin, mutta tänne toiseen suuntaan en tiedä mitä se tekee. No. Sen näkee sitten. Tosiaan mulla tuo kamera vähän piilo. No, pitää käydä kääntämässä sitä vähän. Ja yllättäen ketingit levittämättä. Oho. Näissä on hyvin säilynyt paino näissä pikkutukkeissa. Havut ne ei painanut, kun minä niitä viime viikolla tuosta otin. Sehän kesti laittaa ihan niinkö täytti. Ääriä myöten täytti. No. Täytyy vähän takatyviä sinne yrittää siihen lahtella. Nousee niin äkkiä pystyyn tuo nippu. No. Kyllä se nouseva vaikka lokkaakin. No. Oho, ruokalokaasuja. Tästä ei varmaan ole mitään tästä 10 kilometriä ehkä, eikö? Ja on noista pikkusen enemmän, kun tuosta jäljivararisteyksestä on. Onko se 11 kilometriä? Onko se tietysti kuin 15 kilometriä saa. Ei tarvitse. Ui, mikä se on? Ilmastointi lähti liikenteessä. Ei tarvi hirmu tällinkejä tehdä. Oi!
taas loppu tuntia ennen uni, kun se tota... Se kun se menee käyntiin tuonne aamuyön puolelle, niin tota... Menneekö se niin ohueksi sitten tuo uni, että se tota... Heti kun aurinko alkoi kuntaan, onhan se pastori jo vissiin puolen yön jälkeen heti aurinko, mutta tota... Kun se kunnolla nousee, niin alkaa ne pikkulinnut huutamaan sitten, kun jokin hinuri tulee aika herkästi herättyä, niin... Mulla on tarkoitus tuota, ostaa se haukkaleija tuota, siihen pihalle, minä että pysyis nuo kaiken maailman varsinkin isomman rekattirastaita ja tuommoista, jos ne pysyis pois. Mä muistan silloin, kun Kristiina ammi hommattiin siihen hallin katolle niitä, kaksi niitä haukkaleijaa, niin tuota. Kun siinä oli lokkiongelma, kun niitä oli niitä lokkeja niin saatanasti paskovat joka paikka. Niin. Ne katosi kun laitettiin niitä siihen katolle, mutta auttaisiko se tuossa noin pikkulintu sitten ne pysyis kauempana sen, niin se on aina se huutosi. Niin oli tarkoitus silloin perjantaina kävin tuon Audi hakemassa. Motonetista katella, ei sitä muistanut siinä. Oltiin tuota johtaja isäukon kanssa tuota liikenteessä, niin katseltiin verkkoon noita kohoja. Se unohtui sitten mulla kahtossa. Alkaa tuo jokikalastus, milloin se on? Onko se kuun vaihteessa? Milloin se alkaa tuossa Tornionjoella se? Onko se viikonloppu vai viikon? Miten se on aina se? Ja sitten on viikon rauhoitus ja taas on viikonloppu vai viikko, kun se on se. Verkkokalastushomma, niin se niinku pohjakohoja homma sitten, se ei kahlaa tuota verkko tuon joen pohjassa. Mä kaatan ne ketiin. Eilettä otin tuosta kamikatselanssista havukuorman, niin rauhassa sai tehdä, kun ei montaa autoa mennyt koko kuorman teon aikana ohi, kun ei tuota työmatkaliikenneaika ollut. Niin se piti se kamera mulla vaihtaa. Okkelema tommonen erilainen paikka. Joo, eihän mulla oo täällä pankatkaan ajeltuna. Oohan tässä, että kuorma jää, vaan tähän jää toista kuormaa. Eikö vinkku? Eikö vinkku? Tehdään panna vähän tuota. Eteenpäin noita tukkeja. Eivät keikka, kun se pohja kourallista ottaa tuosta.
ajanut matalaksi tuo pinon nokka tuon. Onko ne enemmän pyörinyt vissiin? Ei ne pyörin, kun sinähän on puukin tuossa välissä. Puuhi. Kovin hirveästi lähden maapallosta palasia matkaan. Tuli vähän liiankin nokasta otettua kiinni. Pysyy ne kaikki, että ne ei luista tuosta. Kun on tälle viikonlopulle se ruohonleikkuri öljyt vaihdettu. Tässä käy hakemassa suodatin siihen melkein. Suodatin käydä sitä pienkonin huoltomosta hakemassa tuosta meidän kylältä, kun siitä minä ostin ja sinillä on huoltokin siinä. Totta se löytyy ilman malli esimerkkiä tasa filterin numeroon. Saas tuota uudet öljyt, että lisää öljyä. Minä otin litran purki, otin öljyä vaan ja se riitä. Siihen piti olla tuota... Mitä on 1,3 vai 4 litraa, kun se oli? 1,4 litraa se taisi olla. Öljytilavuus. Pitääkö ne ensin ajaa lämpimäksi, niin... No siinäkin on ihan niin pikku öljytilavuus, kun talliin kun ajaa, niin tuota, nehän lämpiä jo siinä öli. No sen verran minä aloitin sitä öljynvaihto-operaatiota, että minä ihan ohjekirjasta katsoin, että miten ne vaihdetaan ne öljyt. En ollut ihan varma, että onko siinä toisella puolen moottori. Se oli jännä semmoinen venttiili, mikä oli semmoisen kumitutin alla piilossa, että onko se öljynlaskuroppu vai mikä se on. No sehän meni ensin omaan aikaisemmin, että minä ensinnäkin löysin sen käyttöohjekirjan. Oli se siinä semmoinen pikaventtiili. Otetaan se tutti pois siitä. Ja. Siinä on sitten semmoinen ventti, aukastaa, pyöräytetään ja vejetään ulospäin, niin sitten tässä pitäisi valloa öljy sitten. Se pitää mun pikku putki laittaa. Oi saatana, kun jää huulille, että pyssyykö. Laittaa uudet öltsät ja totta kai X1R. Rovaniemellä kävin lauantaina, niin minähän puhuin ilostavasti X1R. Voitelusprayitäkin minä tietysti tarvitsen tuota johon. Niin laitellaan. On se kympin kalliimpi se purkki, vaan tuota... Se kuitenkin voitelee pitemmän aikaa kuin joku VD40. 19,90 kun se maksaa. Onko se iso purkki VD40, niin mitä se on? Oliko se 9,90 vai miten se oli? No sen verran hurahtanut tuohon X1R. Näitä otetaan sitä tuommoisessa voiteluaineeksi kotiin.
menepä nyt toloppaa vasta. Ei aivan tunne. Tää saattaa näistä juuri nippu tulla täältä. No. Täytyy tulla, että muuten tuohon vähän vielä auttoon. Niin nämä sattuu olemaan, että nämä on kiikun kaaku, että tuota... Sopii jo nämä. Noin ikkästi. Meilläkö löytäisi ne ketingit täältä jostain kuntaseasta. Metässä ei niin haittaisi leuossa nousee kunttaa matkassa. Tiellä sitä ei kehtaa. Siitä nyt kestän jäihän siihen jäänyt. Ei jäänyt. Moro, olit soittanut. Tärännössä. Ei, kun just se kerran tältä mettästä kuuluu. Joo, hei.
No niin. Siinä oli tullut tuot. Puheluyhteys oli tullut tuot. Sehän on aina kun jättää puhelimen taskuun tai eikö tuolta auttoon. Se on ihan varma asia, että se soi. No. Eilen ei saanut ei kertaakaan puhelia. Ja sitten vaikka oli matkassa koko päivän taskussa, niin ei kertaakaan saanut puhelia. Nytkö jätti sen pois sitten matkasta tai tuonne autoon. Niin. Totta kai se soi. En tiedä mikä laki siihen pätee siihen hommaan. Se on monta kertaa ennenkin jo varmaan sanottu. Perkele tipputu. Ennen mä meni tälle ristironkkeliin tuonne laettaan. Noi ikkästi, kylläpä sinä nytte. Nää alkas tota yleisurheilukisaatkin. Oliko ne perjantaina? Miten ne alkoi? Jotta ajan kuluu. Sehän tulee melekonen tuota urheilukesää, eikö ne tuota... EM-kisaat, josta ne alkaa kesäolympialaiset Pariisissa. Niin on mitä seurata, kun ei ne tietenkään 100% tule katsottua, mutta kyllä tää on varsinkin nykyään, kun ei televisiosta ennen, kun sieltä ei tule ei yhtään mitään. Se on ihan mukava ajankulua, että ihan vaan tausta äänenä on pitänyt urheilukisoja, vaikka ei kiinnostakaan joku lajiin. Parempi on niitä kahtoa kuin uusintoja. On se kyllä mennyt viimeisen, annoinkin sanoa, että 10 vuoden aikana, niin se on mennyt kyllä TV-tarjonta niin pirun onnettomaksi, että huhhui. Minä luulen, että jos Yle-veroa ei olisi laitettu pakolliseksi, niin ei varmaan moni maksa sit. Vaan ne hoksasivat, että pirusehän saattaa tulla rahasta pulaa, jos ei tuommoista pientä diktatuuria harrasteta, että se vedetään suoraan verotuksessa. Thank you.
En tiedä minkä suurunen lie on ollut. En, se taisi... Tulikohan se sen jälkeen se ylevero, kun minä lähdin Ruotsiin. En ole sitä... En joutunut maksamaan, en minä maksanut silloin, kun se tuota, piti tuota, itse hoitaa se maksu. Ei ollut maksulappua television takana seinässä, sähköjohon takana, niin kuin vanhoilla äijillä oli talloissa, niin sehän oli se TV-lupa maksulappu. Niin seinällä, tuota, seinän ja sähköjohon välissä oli. Varmasti näkyy, että se on maksettu. Eihän se hirveä silloin ollut se summa, mutta... Mutta kun se oli semmoinen maksu, että kun... Sen kuitenkin pystyi jättämään maksamatta, joo. Ei, kun perkele, tulihan se mulla Oulussa, joo. Mä muistan, minä töistä tuli ja... Töistä tuli ja kävi saunassa oli ja tai saunassa kävi ja justiinsa oli siinä, että alan kuivaamaan itteni pesuhuoneen. Mä tulin ovikelloon ja hättäyksissä meni ovelle aukaisemaan, että saunan takin päälle laitin. Meni aukaisemaan oveen, en kahtunut edes ovi silmästä, kun pukkasin vaan oveen auki, että mikä siellä on. No vittu, TV-lupaa tarkastajaa se on. Eipä siinä oikein enää pystynyt tuota kiistämään tilannetta, kun oven kun pukkasi auki, niin suoraan televisio näkyy tuota ulko-ovelle. Ruotsissahan se tuli sitten Kristiinehamissa mulle tuota maksu, mutta se tuota, se oli jännä homma. Minä tuota Gigantista ostin silloin television, tai tilasin netistä sen, kun se oli nettitarjouksena. Tuo sama televisio se on vieläkin. Oliko se 18 vuonna, milloin minä sen ostin. Niin tota... Se oli jännä homma. Siitä tuli muutaman viikon päästä, niin tuli sitten lappu, että sulla on televisio. Pitäis maksaa tuota se niin sanottu TV-lupaa maksu. Mä ajattelin, mennäkö se perkele sitten, jotta myyntitietä. Vai se Ei sitä tarvinnut maksaa sitten kuitenkin, kun siinä oli siinä kiinteistössä samassa osoitteessa, niin kun se oli tuota sen logistiikkafirma talo, niin sitä ei tarvinnut maksaa, kun siihen osoitteeseen oli jo maksettu niinkö tuota kun leimapuita tuolla on, niin siinä osoitteessa oli jo maksettu TV-lupaa maksu, niin sitä ei tarvinnut mulla maksaa, kun minä sitten ilmoitin, että en minä sitä maksata täällä aiemmin. Täällä on jo tuota hommat hanskassa. Hommat hanskassa ja hanskat hukassa. Voi on perun paljon näitä on. Tahtiinko näitä laittaa kaikki? Tulee kyllä. Ajaa varovasti. Nää aion. Ja vissiin oli tota...
vähän väärällä mallilla, mulla on tuo kourallinen. Otetaan vaan uusiksi kiinni. Siinä on kuusi pikkutukkia. Onko noin isoja tuo kuusi pikkutukilta? No kyllä näette. Ne kyllä normaalisti on noita tehnyt. Minä ne nuo on menossa. Silviisi. Kene ottaa ja kene täytyy. Kakkosta loppu. Meillä on vähän notkulla tuo kärrykin. Oho. Niin se on jo keikistää tuo keula. Keikistelee. Keimaille.